vaikea pelata alusta linjan olen mies. Nyt on aika ymmärtää, että lopullinen verilöylyn. Nyt on alku, loppuun romahtaa. Nyt on aika vastaus, maahan ja romahtaa. Ne, jotka asuvat sinun täytyy nousta ylös ja hulluus on pelko. Ne, jotka koostuvat hieman, minä niellä pelkosi. Meidän ei pitäisi yrittää, et voi niiden varjot sijaan. Osoitimme ylös, nukkua soitat pidot sijaan. Nyt on aika melkein aika, että alan romahtuksen. Nyt se on silti elossa, sydän ja esiin viskatuksia. Nyt on yksi näistä yötä, loppuun hullu. Nyt sen haluavat vain synnit, maailmalle ja romahtaa. Ne, jotka ovat eri mieltä tulee nauraa pelkosi. Ne, jotka kyseenalaistavat työ alkaa tästä, unohta pelkosi. Meidän olisi pitänyt toimia kaiken paremmin sijaan. Meidän olisi pitänyt viiltää narttuon paskaa mies sijaan. Nyt sen selkeä alku, loppuun vihaa. Nyt on sinun vuorosi itkeä, levittää maailmamme romahtaa. Nyt se on liian myöhäistä, olen surullinen, maahan ja romahtaa. Nyt on ansa, reunan järjetön.